Tervetuloa Gaming Networkin pariin. Tämä on meidän eka video. Tää on vähän pikkutiedotteluvideo vaan, että tässä kerron itse minkälainen tämä Gaming Network on. Minä olen yksi tämän kanavan omistajista, meitä on vain kaksi. Minä olen Hopsu YKK. Ja joo. Tää on suomalainen kanava, kuten varmaan huomaatte kielestä. Mä tehdään pelivideoita ja jotain random videoita, en tiedä. Tämän jälkeinen video, tämä on ensimmäinen video tämä. Niin saattaa olla pelistä nimeltä Blockade. Siitä saatte sitten odotella. Nähdään sitten Blockaden parissa. Nähdään.